Lukit sen ja haluan kuitin. Haluat kuitin? Käy palauttamassa. Aio. Hei, rakkaat ystävät, tervetuloa joulukalenterin luku numero 23 pariin. Tänään on mun mielestä ehdottomasti se hauskin video tehdä aina joulun alla, eli jos arvaat lahjan, niin saat pitää sen. Ville Veikkaus Hiltunen, mitä siellä voisi olla tänä vuonna? Sä soitit mulle, että mitkä puhelimet mulle ja he pelaa, että kun puhelimenkuoret. Toivottavasti olet käynyt katsomassa meidän edeltävät joulukalenterijaksot. Olisi tosi super siisti, jos sä kävisit kurkkaamassa ne. Tilasit meidän kanava ja iskisit tälle videolle peukalon pystyyn. Tän jälkeen enää yksi jakso jäljellä joulukalenteria ja sit lähdetään joululomille. Hei! Oho. Oli mun mielestä vähän yliampuva. Oli. Jännittääkö, että mitä lahjoja tänä vuonna? Jännittää. Muista kahtena edellisenä vuonna tullut sellainen ilmatäytteinen joulupukki ja sit toi lumiukka. Joo, ja olen saanut muun muassa sleissin ja niin, kaikkea ajatella. Semmoista aivan turhaa. Jänskättääkö, mitä sieltä tulloo? Joo. Muistatte varmaan kupletin juonen. Meillähän on 3 lahjaa per nenä. Teillä on myös apujuttuja, eli kilauta SVM:lle. Ja sitten oli 50-50. Ja vihje. Tällä kertaa on pieniä muutoksia. Meillä on jaettu lahjat 3 eri kategoriaan. On 3. kategoria, on 2. kategoria ja on 1. kategoria. Ja nyt aina jokainen kategoria, niin siinä on 1, 2, 3 numero. Aha. Eli te arvotte vuorotelle aina, että minkä numeron niistä otatte. Tiedät varmaan, että panokset ikään kuin kovenee, mitä pienempi on kategorian numero. Eli 1. kategoriassa on parhaat palkit. Tai lahja! Hei, laittaa homma käyntiin, jengi jännittää jo niin paljon ja mua. Täällä on lahja. Poimikaa siitä itsellenne 1 laput. Kaikki haluu sen sama. Mä en sano mikä numero se on, mutta se tippuu eka maahan. Mä oon 3. kakkosen. Lissu, no. Sulle tulee lahja numero 1. Ei. Okei, okay, Lissu. Mies oli omena. Tää on... Kuuluuko se sun päästä? No ei kuulu. Tämän mä muistan. Vaikea. Tuoksu on aina. Hei, tää ja sit... Tää on tota... Pensasmustikoita. Ne ei ole? No just sopivan kokoisia. Lukitset sä vastauksen? Ja huomatkaa toi ranneliike. Arvaan, että ne on pensasmustikoita. Okei. Okay. Okay, jänskättää. Mulla tuli mieleen, että ne on ne on pensasmustikoita, koska tässä oli tämmöstä. Onko reijät pensasmustikoita? Mä oon just tommosia nähnyt. No niin, Hepe. Mä olin avaamassa jotain. Muistatko heiluttelu, haistaminen? Haisi ihan piarulta. Oh shit, I'm sorry. Piarulta. Hei, toi haisi ihan ruualta. Hei, mä tiedän. No? Toi on joulukinkkua. Tässä on ku kova. No mites tehdä? Nyt vaan niinku rohkeesti arvaat, mikä se on ja... Onks tää joku joulukinkku? Joulukinkku. Muista, että jos ei se oo se... Mä oon sun puhelinta. Mitäs tää on? Mitäs siellä on? Voi mä kattoo. Voi kattoo. Vai se on muuten karjalaitiin. Koipi. Tää on musta makkara. Anteeksi, Tampi. Kato syö sinä. Minä. Kautta historian ensimmäinen kerta, kun SVM voittaa jotain. Ja mustaa makkaraa. Kiitos, Tampere. Pierulta tuoksuva. Niin, se on niinku sun. Oota. Hei, oota, nää on sellaiset kuin sandaalit. Niinku, ne on tää muotoiset. Nää on sandaalit. Kengät. Onko se sun vastaus? Mikä on sun vastaus on? Sandaalit. Sandaalit. Okei, okay. No lukitaanko se? No niin, sit avaa. Niin, kato ne. Sandaalit. Kategoria numero 3 on käyty läpi. Panokset siis kovenee. Mä heitän tästä. Heppe. Sä heittelet nyt meille kaikki. Mä heittelen. Ai se oli mulle. Hilu, sulle. Kolmosesta lähtee liikkeelle. I'm the last one. Kolmonen. Hilu. No niin, Hilpinen. Jos muuten huomasit, niin meillä ei ole joulukuusta vielä, koska me aiotaan jättää se ihan viime tippa. Meillä ei ollut aikaa oikeastaan kunnolla valmistella joulua vielä ollenkaan, koska me ollaan tehty näitä videoita. Eli senkin takia, niin tilaa tää kanava, lämmittäisi oikeasti isosti meidän mieltä. Minä tiedän. Miltä se haisee? Minä tiedän.
tiedän myös kirjoitan SVM:lle. Okei, okay. Eli sulla on 30 sekkaa aikaa kysellä ja mä saan vastata kyllä tai ei. Aika lähtee nyt. Onko se meikki? Ei. Onko se joku kirja? Ei. Onko se sleissi? Ei. Onko se popit? Ei. Onko se joku keittiöön liittyvä? Ei. Käytetäänkö sitä ratsastuksessa? Ei. Voiko näillä uida? Ei. Onko nää jotkut sukat? Ei. Kengät? Ei. No, aika. Sä voit vieläkin käyttää vihjeitä, jos sä haluat. Tää voi olla haastava. No sä mennä ledit. Okei. Okay. No niin, sit sä avaat. Pingismailaa. Pingismaila ja pallo. Eiks nää? Niin. Tiedätkö tossa keittiön pöydällä? What the fuck? Jo toinen lahja lähtee SVM:lle. Oisitko? Peui. No on tosi vaikee peui. Kommentoi. Oisitko arvannut tän lahjan? Ja sitten hepe. Onko painava? Vai se ihan samalta kuin toi musta makkara? Olisiko siinä 5 kiloa mustaa makkaraa? Oiko tää ehkä vähän karkilta? Tää on karkia. Se on joku tosi iso ja kova. Onks tää joku... Sulla on 3 vihjettä. Sä voit SVM:lle kilauttaa 30 sekkaa. Aikaa kysellä niinku hiilu. Mä oon SVM:lle kilauttaa. Nyt. Onks tää karkia? Ei. Liittyykö tää ruokaa? Kyllä. Voiko tätä syödä? Voi, tai kyllä. Onks tää jotain marjaa? Ei. Kipareita? Ei. Onks tää glögiä? Ei. Aika. Sä voit myös kysyä joltain kaverilta. Aina lisää. Okei. Okay. Tää on pohja. Hei! Se sanoo ei siihen karkkiin. Eikö sanonutkin? Joo. Et se ei voi olla suklaa, kun vehtii asioita. Onko suklaa karkkia? No on. Mut eihän, et sä, no miten niin se on karkkia? Suklaa on suklaata, karkki on karkki. Okei. Okay. Täällä on tämmöset 3. Joo, hei, mä arvaan tämmösen konvehti semmosen rasioin. Okei, okay. Konvehtirasioita. Joo. Onko se sun lukittu vastaus? Joo. Noni, anna mennä. On pandasuklaata! Kyllä mä tän tunnistan! Mut se on kyllä karkkia. Onko suklaa karkkia? Tai jos tälle ei kysytään, niin... Onks tää karkkia? Ei. Voinko mä sanoa, että joo? Siinä on joku 5 boksia. Noin. Mut kyllä sä voit Hepe Lissulle ehkä jeesistäni antaa pari rasiaa, eiks niin? Ois varmaan maistunut sulle. Lissu, sun. Tääkin vois olla suklaata. Miks se helisi? No. Tää tämmöstä ääntä. Kuuntele. Mikä toi on? Miksi se on tarvinnut joku metallinen juttu, mikä helisee? Ei mikään kello tältä ei tee. Eikä tää mikään koru voi olla. Kilisee. Niin. Kilisee kossissa. Poltapulla. Kossista. Sulla on joku vaikee. Sulla on niitä vihjeitäkin. Tää ei oo kirja. Tää ei oo ruoka. Mikään ruoka ei tee tälleen. No mä sit käytän sen 30 sekkaa, kun mä en osaa okay. Muutakaan. Aika lähtee nyt. Onko se joku joulukoriste juttu? Ei. No onko se joku koriste esine? Ei. Onko se syötävää? Ei. Onko se kosmetiikkaa? Ei. Onko se urheiluun liittyvää? Ei. Peli? On. Onko se joku lautapeli? On. Ja aika. Se ei voi olla monopoli. Ei kun joo, niillä on niitä pikku taloja, mitkä on vähän semmosia kovia. Mä sanon lasten monopoli. Se voisi olla lasten monopoli. Niin kuin lasten monopoli. Oh my god! Mitä hitto? Mä arvasin oikein! Paitsi että se on aikuisten versio. Onko? No joo, mut kyllä se menee. Monopoli. Mä rakastan yli kaiken monopolia. Mikä on sun lempi lautapeli? Hei, tiedättekö mitä? Grande finale kierros. Mä olin, että sä Tero, mitä me tehdään iltaisin nykyään? Näitä videoita. Hei, kiinnostaako enää kategoria 3? Kiinnostaa. Kattokaa tätä juhlintaa, hä? Ennen kuin otatte, niin numero 2 aloittaa ja 3 on toinen ja 1 on viimeinen. Se on nyt teidän käsissä. Hilu, mutsi, sulle jäi 3. Sä oot kirja. Viime sinä oli sama. Näkyykö sit taas läpi? Tää on aika iso. Vai se vähän rahalta? Tai rahattomuus tämän joulukalenterin jäljiltä.
Olisiko tähänkin elokuvateatteriin? Hepellä on jäljellä se, että voi niinku kahdesti arvata. No mä veikkaan joku elokuvateatteri. Okei, onko se sun eka arvaus? Joo. Se ei ole elokuvateatteri. Mä annan sauman, että sä voit vähän keskustella sun kollegoitten kanssa tästä. Oota. Kultajousi lahjakortti. Aha. Tää on kultajousi ja lahjakortti. Onko mukamas? Luota mun suskoon. Tää mä lukit sen vastauksen. Joo. Lukitset sä vastauksen? Joo. Hei. Lahjakortti. Mikä tää on? Kultajousi. Se oli kultajousi. Se oli kultajousi 50 lahjakortti. Euroa. Okei. Okay. Kauhea summa. Oi, mitkä sähkärit. Tää on kaulakoru. Miten mulla on vielä käyttämättä? Sulla on käyttämättä, kysy kaverilta. Mä kysyn Hepältä. Siis, toi on aika silleen painava. Mä mietin ikään, että näissä on ollut korvikset. Mut sit kun tää tuntuu niin painavalta, ettei ehkä... Thanks, bro. Ja sitten on ne pari arvausta. Okei. Okay. Onks nää arpodit? Ei oo. Onks se kaulakoru? Ei oo kaulakorukaan. Tää on vaikea. Mä annan vielä vähän... Mitä ei kysy ruokaryhmästä, mikä tää on? Se liittyy jollain tavalla akkuun. No, se langaton laturi. Onks se sun viimeinen vasta? Joo, langaton laturi. Hei, tää on se. Se on langaton laturi. Uhuu! Hyvä Hilla. Oliks Lissu riittävästi vinkki? No oli. Sä oot jo nyt vihane. No niin on, mun älsintä. Mä sanon mitään, mitä mä oon halunnut. Houston, we have a problem. Ei sul voi oikeesti mennä noin pahasti tunteisiin. Sä et oo edes avannut tätä. En ookaan. Huomaat, että mä pakkasin tän. Sitten kuinka paljon nainen rakastaa kuljus, että ikinä on semmonen kuljus. Ah. Mut tähän ei ollut tietsä semmonen niinku, että... Ostetaan mitä jengi haluaa vaan. No ei, mut mä harmittaa, että mä ikinä saan mitä mä haluan. Tän sä oot aina halunnut. Tää on joku imuri. Ei se kyllä oo imuri. Ai mikä robottiimuri. Paljon robottiimurit maksaa? Tonni. Ostaa toimin vaippoja. No ei. Ehkä mies ois osannut arvostaa tätä enemmän, en mä tiedä. Kyllä säkin listu tähän lämpenet. No ei varmaan, jos se on joku puhallettava joulupukki. No ei ole. Hei, kattokaa, nyt on tunteet niin pinnassa. Tämä on ostettu Tokmannilta. Muistan, kun loit katseen tätä kohti. Vitsi, on ihan hirveetä, jos me saadaan sitä valoja. Langaton vessan. Meillä on tässä keittiössä yksi semmonen. Siellä säilytetään kaiken näköistä. Jääkaapi. Tää oli itelles ostit tän. Coca-Cola jääkaapi. Onko se oikea vastaus? No on, mä oon turhin ostos. Lukitsetko vastauksen? Lukitsen ja haluan kuitin. Haluat kuitin? Käy palauttamassa. Aio palauttaa sen. Aio, jos se on mulle. Avaa, ei tiedä mitä se on. Se on salee se Coca-Cola juttu. Mitäs nää on? No niin on! Mä oon kyllä ihan turhaa. Kattokaa. Rakkaudella. No niin, tää lähtee tästä. Jääkaappi. Ei tää lähe, kun se on mun. Mitä sä et juo Coca-Colaa? No mutta mä sen sain. Hepe, yritä vaihtaa sillä kultajausen lahjakortilla toi itelle. Ei konve. En voi. Mä otan tän ja kuitin ja palautan. Et sä voi palauttaa lahjaa, hei. Ethän sä voi palauttaa mitään lahjaa. Eiköhän tää ala ole tässä näin. Me jäädään nyt miettii. Lissulla meni nyt tää tunteisiin. Hyvä juttu. Mut hei, huomenna iloisissa merkeissä Money Bowling jouluaaton special. Kiitos kun katsoit tämän videon. Tilaa kanava Instagram haltuun. Jätä peukalo. Nähdään huomenna. Moi moi!